Turbo Loop Trap. Wow! Autosi syöksyy radalla, kunnes vangitset sen looppiin. Taas eteenpäin. Aja loopin alta. Tosi raju kilparata, tiukat kaarteet ja Turbo Loop ansa, missä sinä päätät kierroksista. Löydät Majoretten Turbo Loop Trapin omasta lelukaupastasi. Hiljaa rasiassa. Nyt saat kurkullesi lisää lievitystä samaan hintaan, sillä olemme lisänneet X-rasiaan enemmän pastilleja. Shhh. Siis sama hinta, sama tuttu rasia, nyt vain entistäkin enemmän. Uudet X-rasiat, lisää lievitystä kurkulle samaan hintaan. Baccaroo on jännittävä tasapainopeli, jossa sinun pitää asetella Baccaroo Aasin tavarat paikoilleen. Mutta ole varovainen, Baccaroo on vanha vihainen aasi, joka saattaa hetkellä millä hyvänsä potkaista. Baccaroo! Potkusta riittää riemua! Nikko kiitää huimaa vauhtia. Kaikki tehot käytössä. Tuottaja 100 painaa Nikko Megamania, jonka pyörät kaikki esteet hallitsee. Aavikkotaistelija on voittamaton, kurja vauhti hirmu. Varmaa Nikko laatua. Nikko, radio-ohjattavien ykkönen. Stiika vauhtia. Stiika Super GT, jossa on jalkajarru ja jousitettu etusuksi. Stiika. Labyrintti on suuri peliseikkailu, jossa jännittää voi koko perhe. Kuka löytää kalleudet, kuka kaihtaa vaarat. Yllätykset seuraavat toisiaan. Muuttuva labyrintti ja uutuutena Junior Labyrintti. Expert joulun henki täyttää kaikki toiveesi. Parhaita merkkejä enemmän kuin koskaan. Huippulaatua, maksuaikaa. Expert turvaa, parasta palvelua. Expert karhunpesästä, Askotalosta, Karhulasta.